Rauta julkisti tänään Q3-tuloksensa ja ollaan täällä haastattelussa toimitusjohtaja Mika Saariaho. Tervetuloa, Mika. Kiitos, kiitos. Aloitetaan tuosta Q3:sta liikevaihdosta ja tuloksesta. Teillä kaikki divisioonat oli voitollisia käyttökotetasolla, niin miten kuvailisit kvartaalia? Se tärkein asia oikeastaan meille oli se, että nimenomaan tämä kannattavuus niin kehittyi oikeaan suuntaan. Et meillä on kumminkin, muistetaan, että tullaan aika haastavista ajoista. Useampi vuosi on ollut tappiollista ja viime vuosi oli erityisen haastava tämän Venäjän aloittaman sodan vuoksi. Ja käynnistettiin viime vuonna tämmöinen 4-5 miljoonan kustannussäästöohjelma ja se on edennyt hyvin. Ja kyllä ne rupeaa näkymään ne säästöt ja tehostaminen, mitä on tehty. Ja tämä kannattavuuden kehitys oikeaan suuntaan oli ehkä se kohokohta, joka meillä oli. Ei olla tietenkään sillä tasolla, mikä meidän tavoite on, mutta oikeaan suuntaan liikkumassa tältä osin. Kaikki liiketoiminnat oli myös tosiaan voitollisia ja se on erittäin hyvä. Meillä oli tämän liikevaihdon tuloutumisen osalta hidastumista tässä tai hitautta tässä Q3:lla johtuen siitä, että meillä on erittäin iso osa tästä erittäin korkeasta tilauskannasta on tämmöistä isoja tehdastilauksia ja niiden tuloutusprofiili on aika takapainotteinen verrattuna tämmöiseen yksittäisiin linjoihin tai servispalveluliiketoimintaan ja siltä osin sitten oli jonkinlaista hitautta ja sitten tämä meidän uusi toiminnanohjausjärjestelmä myös on vielä aiheuttanut jonkin verran hitautta. Eli nämä oli ehkä ne isommat asiat siellä taustalla, mutta kannattavuuskehitys on se, mistä ollaan tyytyväisiä ja isolla tilauskannalla niin näkymät eteenpäin on positiivisia. Me jatketaan tästä toiminnanohjausjärjestelmästä. Miten kuvailisit tämä oppimiskäyrää Q2:lta Q3:een sen suhteen? Ja kuin luottavainen olet, että se ei aiheuta enää ongelmia, etenkin ensi vuonna, kun teidän pitää saada tuon tilauskannan toimittamiseksi tavaraa ihan hyvät määrät liikkeelle? Joo, no on luottavainen, että saadaan se toimimaan hyvin. Että totta kai tavoite ei ole saada se vaan toimimaan, vaan saada niitä etuja sieltä. Ja tämä on nyt se, mihin meidän pitää keskittyä, että myös saadaan niitä, mitä tällä toiminnanohjausjärjestelmällä on tavoiteltu, tehokkuutta ja parempaa näkyvyyttä siihen meidän tekemiseen. Ja tämä on nyt se pääfokus meillä tässä, kun mennään tästä eteenpäin. Eli uskon, että saadaan tässä loppuvuoden aikana asiaa vielä parempaan kuntoon. Ja ensi vuonna, kun näitä isoja terastilauksia tehdään, niin se auttaa kyllä meidän tekemistä paljonkin. No sitten tästä tulosparannusohjelmasta, jos jatketaan, niin ulospäin näkyy etenkin nuppiluvussa ja henkilöstökuluissa ne toimet, mitä olette tehnyt. Missä mittakaavassa ne vaikutukset on tullut läpi ja paljonko uskotte, että tuosta 4-5 miljoonan euron ohjelmasta saadaan aidosti tulosvaikutteiseksi tässä inflatorisessa ympäristössä? No mä uskon, että siitä saadaan aika lailla se, mitä sillä on tavoitettu ja se meidän viestintä on ollut aikaisemminkin, että tämän vuoden loppuun mennessä on täysmääräisesti tämä saavutettu ja jos sitten nyt laskee, että meillä on tästä vuodesta 3/4 mennyt, niin siitä voi varmaan päätellä, että kuinka paljon niin siitä on jo niin kuin saavutettu ja rupeaa näkymään tuolla meidän tämän hetken run rateissa. Se on hyvä kysymys sitten, että nyt kun meidän tilanne on muuttunut siihen, että itse asiassa ollaan aika lailla hakemassa tässä kasvua, niin me ollaan kyllä sitten jo toisaalta siirtymässä semmoiseen vaiheeseen, että me rekrytoidaan uusia ihmisiä tekijöitä näihin projekteihin. Mutta se rekrytoitava henkilömäärä, niin se ei ole niinkään kiinteää kustannusta, vaan se on niinku suoraa kustannusta näille projekteille ja me tarvitaan osaajia lisää rauteen ja uusia rautelaisia tulevaisuudessa. Ja tätä hommaa tehdään, mutta kyllä tämä suunnitelman mukainen kustannussäästö, niin näkisin, että se saavutetaan ja saavutetaan ihan hyvin tämän vuoden loppuun mennessä. No mennään sitten tuonne uusiin tilauksiin ja markkinan vireeseen. Uusia tilauksia kertyi Q3:lla 19 miljoonalla eurolla pienistä puroista, jotka nekin pomppii aika paljon. Saati sitten, että jos tehdastilaukset laskettaisiin mukaan myös. Miten kuvailet tätä markkina-aktiviteettia ja muuttuko tässä Q3:n aikana mikään oleellisesti parempaa tai huonompaa? No me nähdään, että meidän asiakkaiden toiminnassa niin tämä koko vuosihan on ollut aika haastava, varsinkin siellä havuvaneerin puolella ja näissä tuotteissa. Meidän asiakkaiden tehtaat ei ole toiminut täydellä teholla. Me nähtiin tässä Q3:lla myös se, että koivuvaneerin puolella on hidastumista ja kaikki tehtaat ei toimi nyt sielläkään ihan täydellä teholla. Ja se vaikutus meillä on oikeastaan semmoinen, että tämän hetken asiakkaiden
tehtaiden aktiviteettitaso vaikuttaa meidän esimerkiksi varaosabisnekseen. Tietenkään varaosia ei mene samalla tavalla, jos asiakkaan tehtaat ei toimi. Semmoista suhteellista hidastumista on nähty meidän teknologiakysynnässä. Toisaalta taas nämä modernisaatiot ja teräslaajuustilaukset ja tämä veto tämmöisiin uusiin teknologioihin ja hienoihin kestävän kehityksen ratkaisuihin on ollut hyvällä tasolla. Ja siinä se aikahorisontti asiakkaallakin on vähän pitempi ja näihin nähdään, että jatkossakin on ihan hyvää kysyntää markkinoilla. Palveluissa tosiaan käyttöasteet on laskenut ja kommentoitte sitä hieman negatiivisesti, mutta samaan aikaan kirjoittaa, että palveluiden kysyntä ja tilaukset oli melko hyviä. Miten sijoittajien pitäisi ymmärtää tämä, että mitä sillä markkinoilla tapahtuu ja miten teidän kilpailukyky tässä segmentissä kehittyy? Meillä on servicepuolella ollut tänä vuonna hyvää kehitystä meidän digitaalipalveluiden osalta ja lisäksi me on kehitetty uusia palvelukonsepteja, enemmän tämmöisiä performance servistyylisiä palveluita. Nämä on kehittynyt hyvin myös tänä vuonna. Ja sen kulutusosatuotteen, varaosatuotteiden osalta kehitys on oikeastaan ollut kohtuullista, mutta se on ollut hitaampaa, mitä se voisi olla. Tämä on ehkä se tapa, mitä se pitäisi ajatella. Ei ne volyymit ole aivan hirveästi tähän mennessä jäänyt siitä ihan ok-tasosta, mutta voisi olla paremmin, koska asiakkaiden operaatiot ei ole täysillä toiminnassa. Onko hintakilpailu eri tuote- ja palvelusegmenteissä markkinoilla kiristynyt, kun ajat kovenee? No, kilpailu on aina ollut siellä ja jatkunut kaikissa meidän tuotteissa, missä ollaan. Että kyllä meillä kilpailijoita on. Meillä on vahva positio, kun tulee tämmöiset kokonaisratkaisut pohdintaan, ja siinä meillä on vahva kilpailuasema. Meillä on myös hyvä kilpailuasema näissä analysaattoriratkaisuissa, jotka aika monesti on se pääveturi, lähdetään asiakkaan kanssa keskustelemaan, niin meillä on niissä hyvä asema, mutta ei se. Meillä on kilpailijoita, sanoisin, että kilpailuasema on aika samanlainen asetelma kuin aina ennenkin. Ehkä semmoinen muutos on tullut, että vielä tarkemmin puolin ja toisin asiakkaan kanssa katsotaan sopimuksen ehtoja ja millä ehdoilla toimitetaan ja ostetaan ja myydään asioita. Ja tämä ehkä jossain jopa vähän hidastanut sitten sitä uuden tilauskanan kehittymistä, kun katsotaan asiat kunnon läpi, minkä mä näen itse asiassa ihan hyvänä asiana puoli ja toisi, että sitten on selvemmät sävelet, kun asioita tehdään eteenpäin. Ja Q3:llakin ilmeisesti siirtyi jonkun verran tilauksia loppuvuoteen. Joo, Q3:lla siirtyi jonkin verran ja tämä on, laittaisin ihan normaalin värinän sisään sen, että se koostuu aika paljon nyt tämmöistä itse asiassa palveluliiketoiminnan tilauksista ja sinänsä hyvä asia meille, mutta siellä oli jotain muutamien miljoonien tilauksia, jotka sitten siirtyi ihan päivällä parilla Q3:lta Q4:lle ja sitten tämmöistä vaihtelua meillä tyypillisesti voi tapahtua. Saitte tuossa alkuvuodesta 3 isoa tehdaskauppaa ja ne dominoi teidän tilauskantaa, joka on erittäin korkealla tasolla. Nyt näitä hankkeita on puolisen vuotta suunniteltu ja varmaan kustannuksiakin on lukittu aika pitkälti niihin liittyen. Niin miten kuvailisit tilauskannan kateen rakennetta, mikä siellä pitäisi olla, kun ne toimitukset onnistuu niin kuin on ajateltu? Joo, no meillä ylipäätänsä kun katsoo meidän tuotteita, niin on tunnettu tosiasia, että tämmöisissä isoissa tehdaslaajuisissa tilauksissa katetaso ei ole sama kuin esimerkiksi varausissa ja yksittäisessä analysaattorimyynneissä, että se katetaso on sinänsä alempi, mutta totta kai silloin sitä absoluuttista katetta sitten enemmän, että tämä on niinku huomioitava. Mä sanoisin, että meidän historiaan nähden, niin nämä sopimukset, mitä on tehty, niin on tehty ihan hyviä sopimuksia Rautelle ja ne on neuvoteltu kunnolla ja ne on asiakkaan kannalta hyviä, mutta ne on myös meidän kannalta hyviä ja on siitä niin kuin luottavan, että saadaan näiden sopimusten valossa asiat vietyä eteenpäin. Kiitoksia haastattelusta, Mika. Kiitoksia.